Petteri Kallesohon. Ei oo vielä. Vielä. Niin. Mut meet sä siis poliisiin? Juu. Milloin? Tänään. Mitä vittua vois tehdä? No. Mä oon Petteri Kallesohon. Tää on hyvä. Vaihtaisiko kakkoselle? Ei vaan ihan. Kiertää vaan niin saatanasti. Voi se maksaminen. Joo, toi on oikein hyvä. Ei! Pitääköhän mun korjata tän, kun tää menee myyntiin? Mä oon Petteri Kallesohon. Laitetaan pää matalaksi. Etkä sä kuollu? Ei! Voittu! Mä oon Petteri Kallesohon. Me ollaan airportilla. Että Me vittu ollaanpas. Lähettiin jo aikoja sitten vittu siellä. te ootte vasta rekkapenojen. No eikä oo. Nyt mä oon joessa sitten tiedoksi. Joo, no saat mulle tonne velkaa. Mä pääsin ylös. Hyvä, tokkaa mulle enää tonne velkaa. Me ollaan jo airportilla. Peura! Tapoin sen. Te ootte vasta siinä hiakkat ja... Mistä vittu se tietääkö missä me ollaan? Sitä minäkin vähän mietin. Mä oon Petteri Kallesohon. Miten sä tiesit? Ja nyt lähtee pesutakki, nyt lähtee pesutakki. Ei lähdekään! Ei kyllä lähteekin! Voi perkele vaikka. Mä oon Petteri Kallesohon. Ahmed! Ahmed is here. Ahmed Niin. is here. Mä oon Petteri Kallesohon. Onko tuolla viuhteita pitää ampua? Ei tuolla vihua. No onhan! Missä? Tuolla kato laatikon. Tuolla pystyy peli. Niin onkin, älä piikkaile, niillä on varmaan snipu. No niin, kiva. Mä oon Petteri Kallesohon. Koska Leevi Pajulla ei ole aktiivinen servulla hänelle puhumasta sinusta paskaa. Niin. Se oli aina tässä, kun me oltiin torilla. Me seisottiin just itseasiassa jossain tossa. Ja siinä oli Leevi Pajulla tänne patron. On se paljon äänen kyllä, mutta... Mä oon Petteri Kallesohon. Mitä? Mä oon Petteri Kallesohon. Ihan, aika asia, aika boss move. Aika boss move. Mä oon Petteri Kallesohon. Lakoinen pakolaan. Älä! Nice VDM driver. Mä oon Petteri Kallesohon. Mitä kaikkea se on tehnyt? Sehän on... Mä oon Petteri Kallesohon. Ismalla jo tappoi. Tää on ympäriväylä. Siellä vetää vittu, kuulet sä Sepin? Sepi vittu vetää siellä. Mitä vittua? Mä oon Petteri Kallesohon. Minä tiedän, että minä oho. Mä oon Petteri Kallesohon. Mä oon Petteri Kallesohon. Haluaisi joku ostaa kombatin? Minä! Maksan pillin. Eikö se ollutkaan hyvä? 1000 V-boksia. Yes. Mä oon Petteri Kallesohon. Mä oon Petteri Kallesohon. Miks? Siis... Sä lupasit, että mä en tule ikinä näkee sua ilman maskia. Oi saakeli! Vitun jätkä, yrititkö VDM:tä? Mä oon Petteri Kallesohon. Et sä vedä abus. Ennen. Mä kuolin!
Ensi kerralla mä kyllä droppaan. Kuoliko se? Kuoli. Päiviä. Kuoli. Mä oon pettänyt Kalle suhun. Mä saan tää vittu kasvi pukeamaan. Näet sä? Kato tulee kasvia. Mitä vittua? Mitä vittua? Oi saakeli!